soitetaan vaan Oomeilla ja tulkaa tänne piiriin. Ja jos ei tosiaan nyt mahdu tänne piiriin, niin noita tyymyjä kaikkea voi olla. Voi tehdä toisen piirin sit niinku sen yhden piirin ympärillä. Et olisi kiva, että nähtäisi toisenne. Ja tosiaan harmi nyt, että noi, totta kai sielläkin saa olla, jos haluaa, mutta aloitetaan anyways. Eli me otetaan tosi monta loomia tähän alkuun ensiksi viimeinen laulu. Ja onks teille mantrat kuinka tuttuja, siis sellaiset Om Namah Shivaya ja Hare Krishna tämmöset? Me lauletaan yleensä vähän joka traditio, eli tulee saattaa tulla joku kristillinen, buddhalainen, saa toivoa. Voidaan ottaa vaikka teosofimantra, jos haluatte. Eikä tässä sen enempää, että yritetään valita niin helppoja, että kaikki pääsee mukaan, kun meillä ei ole mitään lappuja. Thank you.
Oh.
kaikille, että mä hain just tämän Romalia Mitemin lentokentältä. Ja mä hain vielä yhden ihmisen sieltä ja huomenna on ihana mahdollisuus laulaa niiden kanssa Suuttulitalolla. Että tulkaa, me tarvitaan vielä ainakin 100 ihmistä. Että me ollaan ensinnäkin kuivilla, eikä silläkään niin väliin, että me oikeasti haluttaisiin, että ne tulisi joka vuosi Suomeen. Ja se vaatisi sellainen 600-700 ihmistä, että se kampanja. Ja se on 7:00, se konsertti 7:00 ja 9:30 loppuu ja ovelta saa lippuja, tuokaa kaikki ystävät, tehdään sellainen ihme, että se todella, koska tämä on oikeasti viimeinen vuosi, jos ne tulee, jos me ei saada sitä porukkaa enemmän kanssa. Ja Manuche on odottaa tuolla vähän yhden tyypin nyt, niin se haluaa lähteä bilettään, niin mä tuon sen varmaan tänne. Että olisi ihanaa, jos vielä ei ole, oletteko te enää myöhempää, mutta en tiedä, ottaisiko se huudun mukaan, mutta ainakin se tulee nyt. Olisi ihana, olisi tosiaan, jos ei se jotenkin simahda, mutta yleensä se ei samalla.
Yeah.